26. maaliskuuta 18. Ensimmäinen riekkopäivä, kello nyt tulee 2 vähitellen. 3 tuntia hiihdettiin. Jälki on näkynyt. Tunti sitten törmättiin tuoreisiin ja käytiin ekana se vääräpää ja sitten tultiin takaisin, niin sitten törmättiin. Ja näitä 50 lähti. Tätä mä ammuin lentoon ja se tuohon sen näköinen jälki, että se oli varmaan haavoittunut kyllä. Kyllä, ja silmän näin ja siitä se on ammuttu. Eli ainakin yksi riekko. Tuliko siihen jotain?